Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Ja me ollaan tässä tänään jo illan aikana tutkittu sanaa ja on tutkittu vähän erilaisia liikehintoja ja ilmiöitä ja asioita tässä yhdessä. Ja minulla on vähän siihenkin sopiva ihan aihe. Minulla on tämmöinen kuin kaksi rakentajaa aihe ja minä puhun nyt vähän ääripäistä. Ja me tänä aikana huomaamme, että se on hyvin paljon, niin kuin mediassakin puhutaan ääriliberaaleista, äärikonservatiiveista, äärioikeistosta, äärivasemmistosta. Tämmöiset ääripäät on tullut esille tässä meidän ajassa. Ja myös Raamattu antaa sillä aina lähtien sieltä Kainista ja Aabelista aina päätyen sinne ilmestyskirjan porttoon ja Kristuksen morsiammeen. Niin Raamattu antaa meille kuvan oikeasta ja antaa kuvan väärästä. Ja sen saat sitten peilata ja verrata, kumpiko tuo olisi sitten se minun polkuni, missä minä tällä hetkellä kuljen ja vaellan. Matteuksen evankeliumi, joka on semmoinen hyvin raamattu pohjainen teologia, pohjainen historia, pohjainenkin kirja, tämä Matteuksen evankeliumi. Niin sinne Matteus on nähnyt hyväksi kirjata nämä Jeesuksen sanat ylös niistä monista sanoista, mitä Herra apostoleille puhuu. 7. luvusta jakeesta 24. Sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja se sortui. Ja sen sortuminen oli suuri. Amen. Ja huomaa, tässä nämä molemmat rakentajat, niillä on samat lähtöpisteet. Ne on samalla paikalla. Niin kuin itsekin muistan, kun oli koulussa ja siellä oli joku urheilutunti, niin siellä oli luokka, niin se jaettiin kahtia. Oli jako kahteen siinä. Joskus harmitti, kun kaveri meni sille vastapuolelle sitten siinä. Samalla lailla evankeliumi on tämmöinen jakava. Huomaa nämä molemmat, sama lähtökohta, kummankin mies, tämä niin ymmärtäväinen kuin tämä tyhmä, niin kumpikin sanotaan, joka kuulee nämä minun sanani. Kummakki kuulivat Jumalan sanaa. Kummakki saattavat olla raamattu tunnille, kummallekin oli ehkä jaettu evankeliumia, annettu raktaattia luettavaksi, oli luettu ylite, toiset ottivat sanaa vastaan sydämeensä, toiset taas heittivät pois, että he eivät tarvitse. Ja huomaa sitten, että elämän tilanteet ja asiat tulee samanlaiset vastoinkäymiset meille kaikille. Kaikkea voi sattua kaikille, sanoo sana. Kyllä syöpä tulee siinä uskovaiseen kuin jumalattomaan. Mutta sitten se lopputulos, se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Perustus elämässä. Minkä pohjalle, minkä päälle, mihinkä se on rakentunut. Ja tämä erottelu, mikä tässä tulee, ei tämä voisi olla suurempi. Mikä on meillä evankeliumissa, tämä iankaikkinen erotus, se ei ole yhtään sen suurempi kuin taivas ja helvetti. Tämä on niin valtavan mustavalkoinen, niin kuin tämä minun raamattuni teksti tässä. Tässä on mustaa tekstiä valkoisella taustalla. Kontrasti on hyvin vahva. Ja mä tiedän, tykkään semmoista kovasta kontrastista. Ja jos te katsotte näitä minunkin monen videon kansikuvia, niin siellä on myönnän välillä vähän hieman raflaava, mutta myös herättävä kansikuva. Ja mä teen vahvan kontrastin. Mä tykkään kovista syvistä väreistä ja tummasta ja oikein vaaliasta. Ja on semmoinen silmiin pistävän näköinen. Ja evankeliumi. Haattele, sillä on näin suuri, miten me suhtaudumme Jumalan sanaan, kun me kuulemme Jumalan sanan.
niin sillä on näin iso vaikutus siihen, kuinka me otamme vastaan Raamatun sanan, evankeliumin Jeesuksesta Kristuksesta, hyvää sanoma. No hiljattain sitten, kun ne on tämmöiset ääripäitä tällainen, niin oli sitten kirkon piispa äänessä ja myös hän lausui sitten ja kirjoitti, että kuinka haitallista se on, kun me seurakunnassa ja kirkossa teemme erottelun konservatiivien ja liberaalien välillä. Ettei saisi olla sellaista erottelua, että kaikki ollaan saman isän lapsia täällä maailmassa. Ja ei oikeastaan niin kuin väliä, että otatko sinä vakavasti tämän Jumalan sana vai viskaatko sinä se ohite? Ootko sinä se konservatiivi, joka kalliolle rakensi? Vai onko sinä se tyhmä, joka hiekalle rakensi? Piispan mielestä ei ole suurtakaan eroa tällä. Piispa valehtelee, koska Jeesus sanoo toisin. Se ei ole mielipideasia, vaan Herramme on aina oikeassa. Sinä saat koetella tätä Raamattua. Jos epäilet, että onkohan tuo oikein, kokeile elämää. Tai katso, miten muut ovat eläneet noudattaen sen sanaa, ottaen vakavasti sen sanan, mitä evankeliumi sanoo, ja mikä on ollut heidän lopputuloksensa? Antaako Jeesus iankaikkisen elämän ja rauha? Vai eikö anna? Nämä on hyvin tämmöisiä kirkkaita ja selviä asioita. Ja mä tiedän täällä ystävä, kun minä olen täällä Tampereellakin, niin täällä on paljon semmoista ympäripyöriä ja uskonnollisuutta. Täällä on semmoisia kirkkoja, joita pastorit sanoo yhtenä päivänä tuota, seuraavana päivänä ne saattaa ottaa videonsa pois ja kolmantena päivänä selittelee, että ei he sitä tarkoittaneet, mitä he sanovat. Ja se on tämmöistä lipertelyä ja kääntelyä ja vääntelyä jopa vapaissa suunnissa. Saati sitten kirkon piirissä, siellä on niin ympäripyöreitä ja niin liukkaita pappeja, että ei niistä saa kiinni. Ne on niin semmoinen oikein yritä, että niin kalaa vedestä ottaa tai saippua, niin lipsua. Ei ole mitään selvyyttä niissä, vaan aina luikerellaan siinä. Ja se on aika jännä, että on tullut tämmöinen ajattelu, että ei sillä perustalla niin väliä, että onko se kallio vai hiekka. Mutta kyllä sillä on väliä. Ja kyllä sillä on väliä näillä kahdella erotuksella. Ja kyllä Jumala haluaa, että semmoinen tehdään. Nimittäin, jos käännätte täältä Raamattu ihan loppuun. Käännetään sinne ihan viimeiselle sivulle sinun Raamattuasi. Enkä tarkoita nyt niitä karttoja siellä, vaan ilmestyskirja Johanneksen ilmestys 22 luvusta, jakeesta 10. Sanotaan tällä lailla, ja lakkaa tästä Jumalan sanasta, ja hän sanoi minulle. Älä lukitse tämän kirjan profeetian sanoja, sillä aika on lähellä. Vääryyden tekijä tehkö edelleen vääryyttä, ja joka on saastainen, saastuko edelleen, ja joka on vanhurskas, tehkö edelleen vanhurskautta, ja joka on pyhä, pyhittykö edelleen. Ja katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämänpuusta ja he pääsisivät porteista sisälle, kiitos Jumalalle, kaupunkiin. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot ja huorintekijät ja murhaajat ja epäjumalan palvelijat ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Huomaa tässä, ystävä, tämä teksti. Jumala on sen kaltainen, että hän mieluummin ottaa niitä kylmiä ja kuumia kuin penseitä. Hän haluaa, että se erottelu tapahtuu, että tulee ilmi, mitkä ovat Jumalan lapsia ja mitkä eivät ole Jumalan lapsia. Ja tässä on valtava tämä erottelu. Toiset ovat ulkopuolella tästä elämänpuusta, tästä todisesta, iankaikkista elämästä. He ovat ulkopuolella, mutta toiset ovat menneet sisälle, ovat pesseet vaatteensa, ovat ottaneet vastaan Jumalan armon. Ja kun Jeesus tulee takaisin, hän ei anna kaikille samaa. Ei ole niin kuin
alakoulun juoksukisoissa, että se viimeinenkin saa sen saman mitallin kuin se ensimmäinen, joka tietenkin sillä ihanasti laitettu, että kaikki lapset saavat sen saman mitallin, jotka ovat osallistuneet. Vaan se on vähän niin kuin ennen aikaa, että vaan se voittaja saa. Voittaja, joka pääsee perille. Jeesus ei anna samaa palkkaa kaikille. Toiset perivät taivasten valtakunnan, toiset perivät helvetin iankaikkisuuden. Se on järkyttävää se, kuinka kevyesti ihmiset huutelee helvettiä. Se on hirviä asia, kun joskus pysähtyy ajattelemaan iankaikkinen kadotus, jossa ei ole sitä, niin kuin täällä tuo viheriä kyltti ulos. Siellä ei ole exit. Sieltä ei pääse pois. Sieltä ei ikinä lähdetä. Siellä ollaan aina ja iankaikkisesti. Nämä on näin valtavat nämä asiat, joiden äärellä me ollaan. Sinä tärkeämmän asian äärellä voisi, ystävä, olla, kun sinä olet tänä päivänä evankeliumin asian äärellä. Sinä et parempaa voisi elämällesi ja sielullesi tehdä, kuin kuulla Jumalan sanaa ja päästä kiinni Jumalan evankeliumiin. Ei tuu samaa. Ja ei ole sillä lailla tasa-arvoa, vaikka Jumalalla on tasa-arvo, koska on nämä kaksi isoa tasa-arvokäsitettä. Minä olen joskus puhunut tästä, mutta mä avaan nämä vielä uudelleen. On olemassa kaksi tasa-arvoa, jotka on aivan erilaisia tasa-arvoja. Meitä petetään sekoittamalla tätä, koska kaikkia me haluamme olla tasa-arvoisia. Kyllä, me kaikki haluamme antaa tasa-arvoisen mahdollisuuden. Että huolimatta siitä lähtöpisteestä, niin minä uskon, että kaikille on mahdollista ruveta siihen, mihinkä Jumala kutsuu. Ja voi olla aivan hyvin, että joko Artusta tai sitten Arista tulee kapellimestari, jos Jumala niin päättää. Kummallakin on tasa-arvoista mahdollista, Jumala voi armottaa se. Mutta kaikista, ystävä, meistä ei tule kapellimestareita ja sanoo siihenkin vielä, kiitos Herralle, ettei näin ole. Niin tämä mahdollisuuksien tasa-arvo, että kaikilla on mahdollisuus hakea töihin, kaikilla on mahdollisuus opiskella, tämmöinen on hieno asia, että annetaan mahdollisuus. Kaikille on mahdollisuus pelastua ja uskoa evankeliumiin, ihan sama. Ootko sinä tämmöinen kalapeenaama, ootko sinä semmoinen mustanaamainen, keltanaamainen, punanaamainen, vaikka ootko vaikka välillä viheriänaamainenkin, ihan sama. Kaikille annetaan yhtäläiset mahdollisuudet pelastaa. Evankeliumi on sama mahdollisuus, mutta Raamattu eikä Jumala ole sen toisen tasa-arvon kannalla, jota kutsutaan lopputuloksien tasa-arvoksi. Se lopputulos on nämä kiintiötasa-arvo, se on se pakotettu tasa-arvo ja se on se tasa-arvo, joka julistaa, että kaikki pääsevät taivaassa. Ei pääse, ei oteta. Ei ole uskoa, ei ole otettu vastaan Jumalan armahdusta. On olemassa nämä kaksi tasa-arvoa. Älkää, ystävät, antako pettää tässä ihmisiä, vaan kysyt, että tarkoitatko sinä nyt tässä mahdollisuuksien tasa-arvoa, vai tarkoitatko sinä nyt tässä lopputuloksien tasa-arvoa? Huima ero tässä. Kun ajatellaan, että mitenkä kannustavaa esimerkiksi tämmöinen niin kuin lopputuloksien tasa-arvo tässäkään elämässä on, että jos toinen on ahkera ja tekee siellä vähän ylitöitä ja pitkää päivää ja toinen taas aamulla vihti töihin mennä, niin sama palkka annettu. Sehän on epäoikeudenmukaisuutta. Ja tänä päivänä kun on ruvettu puhumaan tasa-arvosta, niin huomaan, että siellä on semmoista epätasa-arvoa. Mäkin olen miettinyt vähän, kun minua sitten välillä tietenkin kiinnostaa nämä yhteiskunnan asiat, kun omakin lapset ja muut kasvaa täällä maailmassa, että mikä siinä on, että mua nämä kiinnostaakin tällä, että eikö nämä uskonto ja politiikka pitää erossa. Kyllä johonkin asti on ihan totta, mutta siinä on semmoinen, että jos sä oot uskovainen, niin sulla on Jumalalta tullut semmoinen taju kuin oikeuden taju. Ja sen takia me haluamme nähdä, että myös maailmassa tapahtuu oikeus, kohtuus ja siinä se Jumala antama järjestys. Ja apostoli Johannes, joka on semmoinen rakkauden apostoli, hän avaa tätä sitten kysymystä tämmöistä erikoiselta näkökulmalta ja hyvin terävällä näkökulmalla tästä erottelusta, tästä kahdesta rakentajasta, tästä tyhmästä ja viisaasta neitseestä, tästä kaidasta tiestä ja laveasta tiestä, siitä Kainin tiestä ja siitä Aabelin tiestä.
Raamattuhan on täynnä näitä esimerkkejä. Jos minä rupiaisin tästä jaottelusta puhumaan teille niin kuin aasta ööhön alkaen sieltä aivan Raamatun alkulehdiltä ja päättäisin tänne Raamatun loppulehdille, niin me jatkettaisiin aamu 6 aikaa. Tätä ei kanssa päästykö pikkusen alkua menemään. Mutta ystävä, minä otan jotakin otantoja sinulle ja jos sinä olet Jumalan sanaa lukenut tai luet, niin sinä huomaat tämän semmoisena toistuvana elementtinä nämä asiat, ja Jumala haluaa tämä iskoistaa sulle, että sinä tuut ymmärtää, että maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä, joilla on kahdenlainen päämäärä. Vain kahdenlaisia. Ensimmäinen Johannes 3. Tämä pieni kirja, Johanneksen kirja, ensimmäinen kirja, ja 3. luvusta jae 7. Lapsukaiset, älköön kukaan saako teitä eksyttää. No miksi Johannes sanoo tällä? Hän antaa nyt tähän vihjeen, miten sinä tunnistat sen, miten sinua johdetaan harhaan helposti. Ja sitten hän sanoo, joka vanhurskauden tekee, on vanhurskas, niin kuin hän on vanhurskas. Joka syntiä tekee, se on perkeleestä, sillä perkele on tehnyt syntiä alusta asti. Sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalasta syntynyt. Siitä käy ilmi, ketkä on Jumalan lapsia ja ketkä perkeleen lapsia. Kuka ikinä ei tee vanhurskautta, hän ei ole Jumalasta, ei myöskään se, joka ei veljäänsä rakasta. Niin huomaatko, tässä on tämä kaksi tietä. On synnin tie ja vanhurskauden tie. Tässä jos ihmisellä on semmoinen legalistinen, lakihenkinen ajattelu, hän katsoo sitä syntiä niin kuin synnin tekoina, että nämä tekevät syntejä, noin paljon ne on pahoja, nämä tekee vähemmän syntejä, ne on niin kuin parempia. Ei. Tässä ei tarkoiteta sitä tällä tekijällä, vaan se tekijä tulee siitä, että jos sinä olet uudesti syntynyt ihminen, niin on niin kuin Paavali sanoi, että niin sen pahan tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa riippuu. Jos sä oot uskossa, niin sinä et halua tehdä pahaa, vaan hyvää. Se on eri asia, onnistutko sinä? Toivottavasti onnistut ja Jumalan henki antaa sulle vaikutusta. Mutta jos sinä et ole Jumalan lapsi, niin sinä et tahdo tehdä hyvää. Mutta ehkä sinä olet jonkun verran pakotettu tekemään hyvää ja joudut maksamaan vähän veroja ja joudut vähän hoitamaan niitä asioita ja joudut vähän kahtomaan niiden sun kakaroittes perään ja joudut tekemään sitä hyvääkin. Mutta jos sinä olet uskovainen, niin sinulle on laitettu sisään se halu tehdä hyvää Jumalan tahtoa vanhurskautta. Mutta tässä ei sitten oteta siihen kantaa, se on kysymys, kuinka sinä onnistut siinä. Mutta se ero tulee tässä hyvin selvästi. Hyvin selvä jaottelu, että maailmassa on vaan kahdenlaisia ihmisiä. Perkeleen lapsia ja Jumalan lapsia. Ei ole niin kuin mitään C-vaihtoehtoa. Ja tämä on meillä ajassa, se on hyvin paljon tällä hämärtynyt ja on tullut semmoinen monikulttuurinen ja moniuskonnoinen ja moniarvoinen maailma niin, että siellä lopputuleksena on se, että ei ole mitään arvoja eikä mitään oikeaa ja väärää. Näinhän meille opettaa, että se on vaan sun mielipidettä. Ja yleensä olisi niin kuin parempi, että mielet mielipiteessä sisälläsi ja et ole ollenkaan kiinnostunut siitä lähimmäisestä, joka synnillänsä tappaa itse. Ja he huomaa, että tässä kun mennään laittomuuteen, joka tarkoittaa sitä, että ei ole niin kuin rajoja, ei oikeaa väärää, niin mitä siitä syntyy? Monien rakkaus kylmenee. Ennen aikaan, kun Jumalan rakkaus oli laajempaa, eikä oltu laittomuudessa, vaan oltiin totuudessa, niin välitettiin lähimmäisestä. Kyläyhteisöt oli olemassa. Ei enää ole semmoinen kuin kyläyhteisö ole olemassakaan. Katottiin vähän naapurin perään, ja jos naapurin lapsi oli tätä tehnyt, vähän soiteltiin perään, oltiin huolissaan. Nykyajan vanhemmat ei taho enää olla huolissaan edes omista lapsista, että missä ne menee. Tässä on tapahtunut valtava erotus, kun on menty tähän laittomuuteen, ja sana sanoo, joka tekee synnin, tekee myös laittomuuden. Ja se tarkoittaa sitä,
Nämä on monesti vaikeita asioita äkkiseltä ymmärtää, mutta se tarkoittaa sitä, että joka tekee synnin, siis tietoisesti tahallaan syntiä, hyljännyt Jumalan käskyt, niin hän on siis laittomuudessa, hän ei haluakaan totella Jumalaa. Ja kyllä mua siunaa sitten taas, kun kuulee semmoisia todistuksia, että semmoinen, joka on ollut näissä pimeyden töissä, niin tämä sana on käynyt toteen. Tässä sanotaan, sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen. Se on kuule ihmeellinen asia, kun joku varas, ahne, murhaaja, kun hän muuttuukin semmoisen elämän lähteeksi, sitä kuoleman lähteestä. Ja semmoinen, mitä Jeesus tekee siinä. Ja kyllä täytyy siinäkin todistaa, että se on Jumala, joka antaa sen uuden sydämen, joka tahtoo tehdä hyvää, kun se ennen oli niin vastenmielistä. Niin kuin esimerkiksi ajatellaan vaikka yksinkertaisesti niin kuin antaminen tai sitten semmoinen lähimmäisen huolehtiminen tai semmoinen, niin miten se maailman tiellä, niin miten se oli niin vastenmielistä? Ja miten se on sitten uskovallinen? Se on niin kuin miellyttävääkin asia, kun saa olla iloksi jollekin ja saa osoittaa rakkautta ja avata vaikka sille mummulle se oveen, kun hän kastelee kauppaa ja mummu on vähän tyytyväisempi tai sitten nysse jonoko tai nysse tulee siihen ja pussipysäkille, niin antaa mennä se harmaa pää ensi sinne ja hän saa se paremman sijaan siinä, niin sehän siun. Mutta meidän aikana on kadonnut tämmöinen todellinen rakkaus siinä ja valitettavan paljon voi sanoa, että niin paljon on perkeleen lapsia seurakunnassakin. Uudesti syntymättömiä, jotka vaeltavat omaa jumalattomuutensa himojen mukaan ja se näkyy siinä, että seurakunnasta sitten halutaan se jumalattomien himojen mukainen rakentaa. Että se on ihan samannäköinen niin kuin disko olisi, että jos ei se vuori tuu Mooseksen tykö, niin tulukoon Mooses sitten, tai Mooses ei tuu vuoren tykö, niin tulukoon vuori Mooseksen tykö, että jos ei se uskovainen saa mennä kapakkaan, niin tulukoon se kapakka sitten meidän kirkkoon. Täällähän Tampereellakin jotain olutta jaetaan kirkoissa jossain ja ollut tämmöisiä olutiltoja ja siellä on värivalot ja siellä on aivan sama meno, kun menisit tuonne jonnekin Ilona-pubiin sitten tai mitä täällä on näitä kapakoita. Mutta näin ei Jumala tahto on, vaan hän tahtoo, että joka tekee vääryyttä, tehkö yhä vääryyttä, menkö he kapakkaa sinne. Ja jolla on pyhä seurakunta, loko pyhä seurakunta, mutta ei he sekoiteta näitä kesken. Pidetään ne niin kuin eri asioon, näitä yökerho ja Jumalan seurakunta on Jumalan seurakunta. Eikä tämä nyt niin hirveän monimutkaista ja vaikeaa pitäisi olla sitten, mutta kyllä se vaan menee jostain syystä. Vaikeaksi tulee semmoinen aika ja Israelin kansalla oli semmoinen paha aika. Ensimmäinen kuningasten kirja. Täällä kerrotaan tämmöistä pahasta ajasta. Ja monelle nimi Iisebel ja Ahab on semmoisia hyvin tuttuja aiheita. Ensimmäinen kuningasten kirja 16. Niin mistä tämä Ahab tuli ja mistä tämä aika tuli? Että tuli tämä hirvittävän paha aika, tämä Israelin yksi pahimpia aikoja, mitä oli, jossa vainottiin. Jumalan lubatussa maassa vainottiin profeettoja. Profeetat joutuivat menee piiloon luoliin asumaan muualla kuin siellä omissa paikoissa. Niin kuin tänä päivänä, niin eikä uskovaisena paljon uskalla kirkkoon mennä, kun siellä ei tiedä, mikä siellä henki tulee vastaan ja mitä hirvityksiä siellä opetetaan tai mitä siellä tapahtuu. Niin, jotta tämmöinen aika Israelin kansallekin tuli, niin siellä oli he olivat sitä ennen tämmöisen valinnan paikalla. Siellä oli kaksi vaihtoehtoa ja kuningasta. Ja ensimmäinen kuningasten kirja 16, jakeesta 21. Minä otan katkelman täällä. Täällä on, niin kuin voisi sanoa, vaalit ollut menossa. Silloin Israelin kansa jakaantui kahtia. Toinen puoli kansaa seurasi Tipniä. Kiinatin poika. Mikäs tämä Tipni Kiinatin poika oli? No kukaan ei tiedä, kun en minäkään tiedä. Mun piti tutkia, mikä tämä on tämä Tipni, koska tämä unohtui. Tämä olisi ollut se Jumalan valinta. Tämä toisen monet tietää. Tehdäkseen ne kuninkaaksi, toinen puoli seurasi Omria. Ja tämä Omri on jo tutumpi nimi sitten. Mutta se osa kansaa, joka seurasi Omria, sai voiton.
siitä osasta kansaa, joka seurasi Tipniä, Kiinatin poikaa, ja Tipni kuoli ja Omri tuli kuninkaaksi. Ja tämä Omrin poika oli Ahab, ja siitä alkoi pimeä aika. Se alkoi tästä. Täällä oli mahdollisuus, täällä oli kansa, valitsi puolensa. Jumala ei ole ollenkaan sitä valintaa vastaan, päinvastoin. Hän useasti laittaa myös meitä valinnan kohdalle ja koettelee sinua. Kumminka on, ystävä, haluatko tämän, valitsetko kivan tien vai oikean tien? Tämän väliltä me joudutaan valittamaan. Kivan ja oikean tien väliltä. Tämä kiva on sen takia, kun mun liha tykkää tästä käynnettä. Tämä oikea tie on taas semmoinen, jossa minä joudun ottaa risti, kieltämään itseni. Ja seuraa Jeesusta. Mutta minä tiedän, että sillä tiellä on siunaus lopussa. Minä tiedän, että se tie on se taivaan tie. Mutta todella kansa oli vedenjakajalla niin kuin länsimaat nyt. Ja tuli tämä hirvittävä diktatuuri aika Ahabin ja Iisebelin kautta. Niin tämä hylätty vaihtoehto, joka olisi ollut se Jumalan vaihtoehto, jota meistä kukaan ei muistanut tämmöistä Tipniä täällä. Niin tiedätkö, Tipni nimi tarkoittaa ymmärtäväinen. Ja Omrin nimi tarkoittaa manipuloiva. Siinä olisi ehkä kannattanut jo niin kuin miettiä, että niin kuin tälläkin pohjalla. Mutta huomaa, että tämä tyhmä rakentaja ja tämä ymmärtäväinen rakentaja. Tämä Tipni olisi ollut tämä ymmärtäväinen rakentaja, joka olisi tahtonut Jumalan tahton tietä mennä. Mutta tämä toinen kaveri oli vähän parempi puhua. Omrilla oli vähän isommat vaalikampanjat siellä ja vähän paremmat budjetit siellä tai jotain. Mutta tämä ei ymmärtäväinen joukko, vaan tämä tahallaan tyhmä joukko voitti. Mitä siitä seurasi? Minkälainen aika tuli? No joetaan pari jaetta. Tästä voisi lukia tietenkin pitkästikin tämä tarina. Mä rohkaisen lukemaan näitä kuningasten kirjoja. Te opitte ymmärtää jotain järjestyksestä ja Jumalan valinnoista ja miten niillä on seurauksia, koska sinäkin olet kuningas. Jumala on kuningaskunnassa. Hän on sanonut, että hän on tehnyt meidät kuninkaiksi ja papeiksi. Sinä olet siinä omassa elämässäsi. Sinä olet sen kuninkaiden kuninkaan alla oleva kuningas, se pienen pieni kuningas. Mutta sinulla voi olla hallintavalta, jos ei muuta, niin kissa tai koira. Mutta jotain sinulla siellä saattaa olla, ja niillä sinun valinnoilla on muihin ihmisiinkin seuraukset ja vaikutukset. Katsopas, mitä siellä rupeaa tapahtuu kansassa. Mennään tuosta jakeesta 25. Ja Omri, eli tämä manipuloiva, tahallaan tyhmä, teki sitä, mikä on pahaa Herran silmissä, teki enemmän pahaa kuin kaikki hänen edeltäjänsä, pahin mahdollinen hallitus, mitä kansa oli saanut. Ja hän vaelsi kaikessa Jeroopeamin, Nebatin pojan tietä, tarkoittaa kapinallista tietä, hänen synneessä, jona hän oli saattanut Israelin tekemään syntiä, että vihottivat Herran, Israelin Jumalan, turhilla Jumala. Siis tämmöisiä turhia jumalia tulee. Ennen aikaan, kun katsoi vaikka maallistakin mediaa, siellä oli joku Ylellä joku ohjelma, niin siellä oli ihan fiksuja dokumentteja. Nyt jos rupeaa katsoa jotakin dokumenttia vaikka jostain länsimaista tai kirkosta tai Venäjästä, niin se on niin värittynyttä roskaa, että sitä ei edes viihti kahtua. Sitä pitää seuloa niin hirveänä pois siitä sitä propagandaa ja sitä asiantuntijoiden selvitystä, että sitä vihti kuunnellakaan. No sama onko me tänne Tampereen kirkkoon. Ihan sama melkein mä voin kaikki nämä kivikirkot, mitä tänne rakennettu. Meepä kuuntelee ensi sunnuntaina sinne saarena. Se on vahinko, jos sattuu niin, että saat jotakin Jumalan sanan pientä jyvästä sieltä, kun käyt kuuntelee sen muotomenoja ja virityksen siellä. Ja näin on tämmöistä turhaa puhetta, turhia jumalia, turhia käskyjä, turhaa Jumalan palvelusta. Niin kuin tämä koko ilmastovouhotus, aivan turhaa. Meillä on parikymmentä kilometriä tuonne ylöspäin tätä pientä kerrosta, joka jatkuu tässä koko pallo ympäri. Varmaan riittää kuule happi täällä. Se ei sieltä päästä lopu ensimmäisenä. No joo, kaikki tyyni. Tuli hyvin huono aika.
tuli nämä kaikki vanhat pakanallisuudet ynnä muut, niin kuin meidän ajassa, niin tänne on tullut kaikki pakanallisuudet takaisin. Pikkuhiljaa ne on takaisin sinne tuotu. Kaikki nämä noitarummut on tullut tänne takaisin. Täällä on jookat pakanakansoista, tänne on kannettu kaikki tatuojat ja muut. Ja kyllä se on Tampereella, se on yhtä aikaa vihastuttava, niin kuin Paavali kahteli epäjumalakoinen vihastuttava, tai yhtä aikaa turhauttava, kun vetää sen nyssellä tuosta tuon Tampereen poikki, niin siellä näkyy pornokauppaa, siellä näkyy tatuointiliikettä, siellä näkyy juottola, ja hyvin harvassa näkyy mitään ristiä tai seurakuntaa. Jos onkin, niin se on tyhjyyttä huutava, ja ihmisiä menee noihin pimeisiin paikkoihin tuolla ihteänsä tuomaan ja tappamaan sinne. Ja surkeen näköisenä kävelevät sieltä ulos sitten. Ja vaikka minkälainen ryyppyilta on, niin ei sieltä kuin sitä pahempi rapulla tulee, kuta enempi siellä oli. Ja lopun aikana tämä liittyy tähän, kun puhutaan tästä ajasta, niin mennään Matteuksen evankeliumiin. Niin lopun aikanahan tämä tulee hyvin vahvasti. Ja minä nyt koitan ajan voittamiseksi hillitä ihtiä niin, että minä en rupea näitä kaikkia mahdollisia jaotteluja, kun Jeesus toistaa ja tulee monta kuvaa täällä tästä jaottelusta. Mutta minä jotakin otan. Ja minä otan täältä oikeastaan, mä otan tuosta 25-luvusta, mikä jatkuu, tämä lopuajan puhe, lopuajan ihmisistä ja näistä tilanteista. Niin tämä 25-luvuku siinä. Niin lopuaikana tulee tämmöinen tyhmien elämäntyyli. Siis se on kaikkinensa niin kuin tyhmä. Ja mä haluan halveksu kato nenävartta pitkin. Mä haluan itse yhtä tyhmä ja kaikessa tuossa sonnassa ennen kuin meidän Herramme Jeesus vapahti. Mutta jos hetken kahtoo tuota toimintaa, kuinka typerää ihmistä, ne rakentaa turhuuden varaa. Onko siellä hiekkaa siellä perustuksessa, vai onko kalliota, jotain kestävää, joka jää minun jälkeeni, vai onko se hiekkaa, joka on tomua ja pyyhkiytyy pois? Matteus 25 esimerkiksi sanoo, silloin on taivasten valtakunta oleva 10 neitsyen kaltainen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät ylkää vastaan. Ja jokainen sitä odottaa, sitä omaa herraansa tässäkin ajassa. Mutta 5 heistä oli tyhmää ja 5 ymmärtäväistä. Eli tämä liittyy läheisesti siihen, mistä aloitinkin opetuksen. Tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Mutta ymmärtäväiset ottivat öljyä astioihinsa ynnä lampuunsa. Niin tämä toinen puoli, tämä tyhmä puoli, se näyttää olevan täysin huoleton, täysin valmistumaton tulevaan varten. He eivät ajattele ihan kaikista elämää pätkääkään. Oletko huomannut, että kuinka vähän meidän ajassa enää puhutaan taivaasta, helvetistä, tulevasta tuomiosta, ihan kaikkisuudesta. Ja tämä lyhyt pikkupätkä, tämä meidän elämämme on niin kovin tärkeä, joka minuutti saada jotain kivaa, ihanaa, valtavaa kokea tässä maailmassa. Eikä sillä ole enää painopisteellä merkitystä, mitä tapahtuu, kun sinun elämäsi katkia, ja ehkä äkimmin, kun sinä olet ajatellutkaan. Ehkä nopeampaa se viimeinen hiekanjyvä siellä ajassa, ajankellossa tippuu alas sieltä tiimalasista ja loppuu. Ja ennen, miten tämä on muuttunut tämä aika meidän ajassa niin vahvasti, niin se näkee siinä, että ennen jos niin kuin nuhdeltiin irtosuhteista tai jostain äärimmäistä luonnottomista lihahimosta, niin kuin homoseksuaalista tai jostain huumeista sanoit, että ne huumeet on pahaa ja vääriä synti, niin se oli ihan normaalia. Sua pietti, että ai, sulla on hyvä tarve. Tänä päivänä, kun näin sanon, niin sä oot joku äärifundamentalisti, äärioikeistolainen, sä oot joku ekstriimi, radikalisoitunut hullu. Ja jotain on tapahtunut tässä. Onko tosiaan, että me ollaan muututtu niin, että me ollaan nyt muututtu niin hirveän, niin kauhean radikaaleiksi? Ei. Me emme ole muuttuneet, eikä Jumala ole muuttunut, eikä Jumalan sana ole muuttunut, vaan maailma-aika on muuttunut. On ilmeistä, kun vähän aikaa katselee tätä maailmaa, ja mulle herätti ennen kuin mä tulin uskoon,
niin mulle herätti, kun mä luin jostain Raamatun profetiasta katkelman lopua ja ihmisistä, ja mä hätkän, että hyvänen aika. Miten noin tarkasti kuvataan aikamme ihmistä? Miten Jumalan sana, miten Raamatussa voi olla noin hyvä kuvaus lopua ja ihmistä minkälaisessa? Me on tultu erikoiseen aikaan, jossa on syntynyt ihan kokonaan semmoinen uusi ihmisrotu, tämmöinen tyhmien neitseiden aika. Typeryys on päässyt valtaan. Enkä tarkoita sillä, että osaako matemaattisesti laskea kaikki matriisilaskennat ja Fourierin sarjat ja muut. Vaan tarkoitan sitä syvempää elämäntyyliä, onko se kalliolle rakennettua vai sille hiekalle, joka ei kestä pienintäkään myrskyä. Tehän tiedättekö, tämä ajaa ihmiselle pienestä asiasta nuhtelee ja vähän tökkäsestää hänen taloansa. Niin se alkaa huojua jo tällä lailla niin kuin vanha hökkeli. Ennen aikaan, kun Jumala armo vaikutti ja Jumala sana meidänkin kansassa, niin äijät ja muorit olivat semmoisia vanhurskauden tammia, että kun sinä vaikka lujempaakin ryskäsit siihen, niin itse sai sitten rystyseen haava ja toinen ei kato mitään. Ne olivat lujia, kestivät kehotuksen sanaa. Ja tämä on minusta aika lailla semmoinen hengellisen kypsyyden määrä, kuinka paljon sinä pystyt ottamaan vastaan kehotuksen sanaa. Vai romahtaako se sinun hökkelissä jo siitä pienemmästäkin puhurista, kun sanotaan jotakin? Ollaanko heti peräänkuuluttamassa omia oikeuksia ja haluja ja muuta, mitä tahdotaan? Ja tästä samasta, kun luetaan sitten eteenpäin, jakeesta 10. Mutta heidän lähdettyä ostamaan, nämä on näitä tyhmiä neitseitä, ne on sillä bisneksellä. Ja ne, jotka olivat valmiit, heidän lähdettyä ostamaan ylkä tuli, ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljetti. Kyllä mua siunaa tuo. Hänen kanssaan häihin. Se on valtava, kun Jeesuksen saa kerran nähdä. Eikö se ole ihana ajatus, että näkee vapahtaja kasvosta kasvoja ja rakkauden itse. Kiitos Jumalalle. Ja tästä jatkuu. Ja myöhemmin toisetkin neitsyet tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi ja sanoi, totisti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaas. Siis sillä ette tiedä päivää, ettekä hetkiä. Tämä on ilmeisi asia, tämä valvominen, hereillä oleminen, tarkkaaminen ja siihen sisältyy semmoinen tutkiminen ja arviointi ja myös oman elämän valvominen ja semmoinen tarkkaaminen, että mihinkä mun valinnat menee, missä mä nyt oon menossa. Oliko mulla jotain asioita Jumalan kanssa, jota ei ole viety kolkata? Mua siunasi tässä, kun puhuttiin tempauksesta ja ylöstempästä Jeesuksen paluusta seurakunnalle, kun me toinen otetaan ja toinen jätetään, niin oli yksi semmoinen veli, joka eli pitkä aikaa avoliitossa, suomeksi sanottuna huorinteossa. Mutta hän eli niin kuin mies ja nainen sitten naisen kanssa, mutta eivät olleet menneet naimisiin. Ja minä ja veljet sitten joskus hänelle vähän sitä asiasta varovasti sanottiin. Se aika lailla oli semmoinen räjähdysaltis, sille ei paljon kestänyt asiasta sanoa. Mutta kun tätä sanaa, mitä me luettiin, tästä valvomisesta, se herätti hänen. Ja hän tajusi, että jos Jeesus hakee omansa tuuli ja pilvi, niin hänellä ei ole millään itseänsä puolustaa sillä, kun hän ei ole mennyt naimisiin. Ja niin veli teki parannuksen, käveli maistraattia, sai rauhan sillekin asialle. Ja se oli jännä sittenkö. Sitä ihminen monesti tekee semmoisia kiertoilmaisuja, niin tämäkin veli sillä jännästi sitten, kun Raamattukin sanoo siellä, että olkoon jokaisella oma vaimonsa ja tällainen, niin hän käytti sanaa, että oma astiansa. Ja se jotenkin kierteli sitä vaimosanaa, se vaivasi häntä se vaimosana. Ja se on monesti semmoinen yksi sana, kun tulee kohti, niin se on semmoinen, että ihminen tahtoo vähän niin kuin vältellä ja monesti niin kuin saarnanpöntössäkin huomaa siinä, enkä nyt tarkoita siinä, että mä en nyt teitä erityisesti ketään kahtosin, mutta saattaa olla, että rupeaa puhumaan vaikka pornosynnistä tai rupeaa alkoholismisynnistä tai piilojuoppoudesta, niin siellä näkyy penkissä niitä, jotka katselee varpaitansa tai muuta sitten ja nämä yleisessä keskustelussa niin koitetaan kierrellä sitä juttua siinä. Tämä ystävä, älä rupea luikertelemaan.
vaan teet totta ja sanoi Jeesukselle suoraan, että minä olen tehnyt syntiä, anna anteeksi. Ja sinun kaikki syntisi pyyhkästään pois. Hän ei odota, että sinä laitat elämäs kuntoon, vaan hän odottaa, että sinä avaat se ove hänelle. Hän kolokuttaa siellä sinun ovella, niin ei tarvitse sitten iankaikkisuuden tulle mennä kolokuttelemaan sinne hänen ovellensa. Ja tästä vielä tämä yksi jako tässä. Tässä olisi tämä vuohet ja lampaat ja tämmöinen, me ehkä mennään siihen, mutta mä luen nyt tästä tämän yhden jaon täältä edeltävästä luvusta. Tämä on täältä tämä Noan päivien kohde. Tämäkin puhuu jakautumisesta. Sillä tältä jakeesta 37-24 luvusta. Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulevus oleva. Ei nyt ole referaatti siihen, että minkälaista. Annetaan suuntaviivat ja luetaanpas. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen veden paisumusta, söivät, joivat, naivat, naittivat. Aina siihen päivään asti, Noa meni arkkiin, eivätkä tienneet ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki. Niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Niin huomaanpa tässä tämä elämän tyyli minkälainen, mikä on niitä tärkeitä arvoja siellä, mitkä nousevat sinne tärkeäksi, niin syöminen, juominen, naiminen ja naittaminen. Ja tänä päivänä kun katsotaan, niin ne on nämä uudet suhteet, parisuhteet ja siellä on nämä erilaiset nautintoaineet ja materialismi. Nämä on ne, mitkä on keskiössä. Auta armi, jos näistä menee sanomaan jotakin juopottelusynnistä, päihteiden synnistä, mitä suuhun laitetaankaan. Tai sitten näistä avioelämäasioista, mitenkä kuuluu miehen ja naisen elää. Ja niin kuin Raamattu siellä sanoo, että mies ei saa erota vaimostaan eikä vaimo miehestä. Se on niin kuin Jumalan lähtötilanne. Sitten voi olla huorin tekemisen tähde, että on pakko sieltä erota ja muuta sitten. Mutta nämä eroamiset ja uudelleen avioitumiset, niin tuossakin keskusteltiin esimerkiksi täällä Tampereen tästä Pyhän Hengen seurakunnasta, kuinka sielläkin oli vaimo lähtenyt ja vaihtanut nimensä, vai oliko ukko laittanut vaimo ulos sieltä pastoripariskunta ja jätti seurakunnalle esimerkki, että voi ihan hyvin vaihtaa vaimoa välillä siihen. Tämmöinen meidän aikamme, jossa näkyy nämä ilmiöt ja tämä erotus tässä, tämä on valtava tämä erotus, mikä tapahtuu, kun toinen jätetään ja toinen otetaan. Niin jatketaan vielä, kaksi naista jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Ei se niin ratkaise, että sä oot oikeassa työpaikassa tai sä oot tehnyt elämässäsi oikeat valinnat, niin kuin minä ajattelin 30 vuoteen asti, että mä käyn hyvin koulut ja mä valmistun insinööriksi ja mä menen Nokialle töihin ja mä teen kaikki hyvin, kaikki tulee onnellisesti, mä menen taivaan. No ei sitä nyt ehkä kukaan näin sanonut, mutta tämä oli se ajatus siellä, että teet nämä kaikki ahkerasti, niin kyllä se sitten tulee hyvä. Nämä on molemmat duunissa täällä. Siellä on kaksi äijää töissä pellolla, kaksi on siellä kotona jahmassa käsikivillä ja silti on valtava ero heillä. Toinen uskoo Herran Jeesukseen, toinen ei usko. Toinen on rakentanut siihen kalliolle, Kristuksen päälle, Jeesuksen varaa elämänsä. Toinen on ajatellut, että minä pärjään itse. Ja vielä pahimmassa tapauksessa tatuoinut vielä käsivartessa ja naamansa ja rintapielensä ja muut, jotka vielä julistaa sitä, kuinka hän itse pärjää. Joskus olisi ihan hyvä, että vaikka sulla on pahimpia mielettömiä ajatuksia näillä ensimmäisenä tatuoista ja sun ihosta ja rintapieleissä. Kyllä se on hyvin ikävä kahtua tuolla ihmisiä. Jälleen niin kuin surussa kahtua, että joku saattaa vaikka minkälaisia tatuointeja ja muita ottaa, jossa julistavat sen kaikista hulluimman asiansa vielä esille siinä. Eikä paljon mieti siinäkään kohtaa sitten, kuinka ne asiat rullaavat ja menevät. Mutta tämmöinen elämäntyyli ja tämmöinen tullut tämmöinen aika. Ja kyllä mä itsekin muistan, ennen kuin mä tulin uskoon, niin kyllä oli hyvin surullista, kun oli niin kuin, nyt on ollut kesäaikaa tässä ja tällainen, niin kyllähän oli ennen kuin ne kaikki kesälomareissut, niin piti alkoholilla pilata jokainen lomareissu.
siellä aamu viiden aikaa vaimon kanssa huutaa ja päissää pyöriä siellä ja sitten vaikka mitä ja naapureita herättelee, kun kännissä pitää saa vähän kaveria siellä, niin kolme aikaa koluttelee naapurin mökin ovelle siellä umpipäissään ja krapulassa sitten häviätä säkkipäänsä kulkea siellä, etteikö se naapuri ole tuolla. Eli mitä mä sille sanoin, niin onhan se niinkö tosiaan uskovaiset on hulluja ja muuta, niin olisiko hyvä niin sen maailmantielläkin katsoa, että onko tuo nyt niin järkevää hommaa ollut? Kyllä se on kuule siunaava, kun Jeesus vapauttaa tämmöistäkin asioista, että saa lomaa ottaa ihan lomana ilman, että se hohtaa se pullo siellä, tai se kannabispiippu, tai se joku muu juttu, tai se syntielämä, tai joku muu, johonka upotetaan koko elämä ja tuotaa siihen. Siihen kohtaan. Ja täällä on tämä yksi vertauskuva. Mä ystävä koitan nyt tästä mennä tuota, niin mulla pitää ajan voittamiseksi nytten, niin joo, mä teen sillä lailla, mä otan tämän yhden vertauskuvan, mulla olisi ollut tässä ystävä, kun näitä on niin paljon, näitä kuvia, mutta otetaan tästä jakeesta 45 vielä samasta luvusta. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestä, antamaan heille ruoka-ajallansa? Jumala on asettanut sulle tie eteen, se on hyvä tie. Autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessa havaitsee näin tekevän. Se on autuas tilanne, kun sinä olet seurannut Jeesusta. Seuraat hänen tietänsä. Se on hyvä. Olet uskossa Herraa ja olet uskollinen. Totisti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Rauhan valtakunta. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään minun Herrani viipi. Ja semähän näkyy, tämä sydämessä sanottu Herrani tulo viipyy siinäkin, että seurakunnassa ei oikeastaan kovin innokkaasti ja kovin keskiössä ole, että tämä Jeesus tulee pian. Mutta minua siunaa, kun aina siellä sun täällä näkyy, joka tolppa julistetaan. Jonkun veljen kanssa, kun puhutaan Jeesuksen tulemuksesta, niin jotenkin se aina saa vähän hymyilyttää. Kiitos Jumalalle. Mutta tämä paha palvelija. Ja rupeaa lyömään kanssapalvelijoita, syö ja juo juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan Herra tulee päivänä, jona hän ei odota ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Ja hakkaa hänen kappaleiksi tai lyö irti tarkemmin käännettynä ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille siellä oleva itku ja hammasten kiristys. Mua pysäytti tuo sana määrää hänelle sen osan. Sulle määrätään taivasta tai helvetti, et sinä sitä valitte, vaan siellä kohdassa, mutta sinällään sinä sen taas sitten valitset, sun uskosi valitsee sen. Jos sinä uskot Herraan Jeesukseen, saat syntis anteeksi uuden sydämen, suostut siihen taivaalliseen kirurgin pöydälle, joka tekee taitavan leikkauksen sinuun, niin sinulle määrätään se taivaan osa. Ja varmasti tyytyväinen. Taivaassa on ihanampia asioita, kun sinä voit kuvitellakaan. Siellä on valtava ihanat yllätykset ja asiat, mitkä taivaassa odottaa, mitkä isä on valmistanut sinulle. Mietipä siinä, kun itsekin kävi monen vuoden jälkeen, tiedä kun kukaan veli huomannut, mutta ostin uudet silmälasit. Nyt alkaa näkee kirkkaasti. Mä oon tiirustanut pitkään aikaa sillä, kun oon huomannut, että ruvennut pitää tiirustelleen, niin jospa mä en olisi niin kulmakurtussa enää sitten. Mutta voisi johtua muustakin, niin se, että miten Jumala, hän tekee niin kuin näin, niin nämä on, kato, aina kun silmälasit ostaa, ne tekee mittatilaustuena ja kaikkia, ja ne mittaa nykyisin, mihinkä tulee tuo sun silmän iiris tuossa, ja ne mittaa, ja ne lasit muotoillaan sen mukaan. Ja on mukava, kun ne istuu ja näkee hyvin. Kiitos Jumala. Niin ajattelepa taas sitten, kun taivaan isä tietää sinut kiireestä kantapäähän, kaikki sun tarpeesi, sun mieltymykset, niin hän on valmistanut sulle kodin taivaassa. Ajattelepa, minkälainen sija hän on valmistanut, kun se on kaikki mittatilaustyönä. Sulle on valmistettu kaikki. Mutta se menee pois ja se jää sinun osalta saamatta, jos sinä valitset sen toisen tien. Rakennat niin kuin nämä tyhmä rakentaja, tämä paha palvelija täällä, niin kuin hänen elämän tyylinsä on täällä kuvattu, kuinka hän elää, minkälaisessa joukossa ja mikä hänellä on sydämessään se asia.
niin hänelle määrätään se. Sinä et enää voi vaihtaa sitä. Sulla ei ole enää mahdollisuutta kääntyä. Ja meillä on vaan lyhyt etsikkoaika, kun Jumala kutsuu sua sinne ratkaisun laaksoon. Se iso etsikkoaika on sun elämässä, mutta ei silloinkaan aina voi kohdata Jeesusta. Muutaman kerran sun elämässäsi. Jumala ilmestyy ja kutsuu, niin kuin sanotaan, ehkä 3 kertaa elämässä. Tulee niitä ratkaisun laaksoja, joilla on kauaskantoista ja paljon pitemmät merkitykset, kun sä ajattelekaan. Mutta moni pettää itseänsä sillä valheella, että hän valehtelee itselle, että minä sitten myöhemminkään. Ei tuu välttämättä sitä myöhemmin. On vaan tämä yksi ainoa elämä. On vaan tämä yksi aikaikkuna tässä. Ja meidän elämä on niin kiireistä, tämä menee niin äkkiä, että moni ei ehdi tätäkään puhetta. Minä olisin voinut pitää tästä 1,5-tuntisen saaran, minulla on pakko leikata, koska mä tiedän, monet on niin kiireistä. No hyvä, jos ehti se veli Mattilan kuunnella tässä sen tunteroisenkaan. Siinä meitä tykyttää joku ja meidän pitää koko ajan mennä. Kukahan on laittanut meille tuon kiireen, että pysähtyisi miettimään elämäänsä? Niin. Kyllä Jumala tahtoo, että sä otat vähän aikaa ja vähän mietit näitä iankaikkisia asioita. Avaat Raamatun ja tutkit Jumalan sanaa, eikä yhtään uskovaista veliä, enkä yhtään vanhaa saarnamiestä tai Jumalan palavelijaa kuullut, joka sanoo, että kyllä mua harmitti, kun mä käytin aikaani Raamatun tutkimisessa. Kyllä mua harmitti, kun mä olin seurakunnassa ja olin rukouksessa niin paljon. Ei kuule, pojat. Kyllä harmittaa, kun olisi voinut enemmän rukoilla, enemmän tutkia Jumalan sanaa, olla enemmän iankaikkisia asioita äärellä, niin mulla olisi jotain annettavaa vähän toisillekin tästä valtavasta aarteesta, joka meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Nyt ystävä, minä päätän tähän viimeiseen jaotteluun täältä Luukkaan evankeliumin aivan lopusta. Mennäänpä sinne Luukkaan evankeliumi 18. luku. Ja siellä on hyvinkin tuttu paikka, mutta minä otan tämän tämmöinen, koska me voimme maailmaa ja muuta kahtoa ja tällään, mutta ollaan ihan rehellisiä, että ja katsotaan ja valvotaan omaa tilamme, missä me mennään. Luukas 18. Ensi aloittaa väärästä tuomarista. Kummallinen vertauskuva, mitä moni ei ymmärrä, mutta siinäkin on valtava salaisuus tuossa vertauskuvassa. Mutta ei mennä siihen, vaan jakeessa 9 sanotaan. Niin hän puhui vielä muutamille, jotka luottivat itseensä, luullen olevansa vanhurskaita, tarkoittaa Jumalle kelpaavia, ja yleen katsoivat muita. Kattopas kuinka kahtelet vähän muihin, lähimmäisiin, naapureihin, työntovereihin. Etköhän sinä ole se suuri syntinen. Pidä sillä paikalla, että sä oot huonompi heitä. Kunnioitat heitä enemmän. Silloin sinä toimit rakkauden mukaan. Näin meidän Herramme Jeesus teki, joka olisi ansainnut kaiken palavonnan ja että hänen varpaitaan olisi nuoltu. Niin hän menee ja pesee toisten jalakkoja. Tämän vertauskuvauksen. Kaksi miestä meni ylös pyhäkköön rukoilemaan. Toinen variseos ja toinen publikaan. Variseus seisoi ja rukoili itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten minä ole niin kuin nuo muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Minä paastoan 2 viikossa, minä annan 10 kaikista tuloistani. Mutta publikaani seisoi taampana. Eikä edes tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan löi rintansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, sanoo meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesus. Tämä meni kotiinsa. Vanhurskautettuna, tulisi tuossa lukea, vanhurskautettuna kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, alennetaan. Mutta joka itsensä alentaa, se ylentää. Ystävät, on hyvä, että me alennamme itsemme, mutta me voimme nostaa katsemme kuitenkin taivasta kohti meidän Herramme Jeesusta vapahtajaa, joka pian tulee hakemaan meidät. Kiitos Jeesus.